Nyt on niin täällä. Hei, kiitos. Me saimme juuri meidän kuvaajalta palautetta, että nyt me näytetään hyvältä. Loistavaa. Ja tähän liittyen mä ajattelen, että on tärkeää pysähtyä hetkeksi aikaa miettimään positiivista palautetta. Hei, Peter. Sä ehdotit tämän videon tekemistä ja kerroit hyviä perusteluita ja kokemuksia aikaisemmista videoista, joissa yhdistetään video valmennukseen. Ja mä tulin tosi vaikuttuneeksi siitä ja näistä sun omista kokemuksista. Innostuin oikeastaan uudesta ajattelutavasta yhdistää eri elementtejä. Eli mä toivon, että sä jatkossakin tuot näitä sun hyviä uusia ajatuksia ja kehittämisideoita meille. Ja erityisesti minulle, koska mä saan niistä tosi paljon energiaa. Jatka samaan malliin. Uusia ideoita pöytään vaan. Kiitos.